Tervehdys kaikki MutiTVn katsojat. Tänään avataan Pokemon Sword and Shield Evolving Skies Elite Trainer Boxi. Täällä on kartonin pulssit. Täällä on kaikenlaisia imeytyjä, energioita paljon, koodi, juttu, sleevesia, nää, tämä kulttuurit. Ja hieno vihreä nappa juttu, se on joku outo nappa. Yksi. Näitä boosterit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sitten aloitetaan availeminen. Sitten. Psychic Energy, Ace, Rapid Strike, Scroll of the Flying Dragon, Krustle, Pumpkabo, Bagon, Bloodspeak, Seedot, Slakoth, Sifterion. Reverse. Pinsir. Reverse. Tuli heti. Pinsir. Fire Energy, Swoopat, Lombre, Lucky Ice Pop, Lillipop, Nikit, Bergmite, Flabebe, Roggenrola, Fluffy Reverse. Sitten siellä on Appletun. Fighting Energy, Switching Cups, Elemental Bats, Selgeon, Karvanha,
Flabébé. Weble. Mareep. Drowsy. Tinto Reversia. Gourgeist. Laitan nyt se Snowleaf Badge, Scrafty, Hip of Dawn, Swablu, Litleo, Chinto, Jaino, Pumpkaboo, Lombra Reverse ja Visivasi. Vesivasi voi olla reikiä. Se on vähän okei. Koodi. Oho. Psychic Energy, Copycat, Sveilous, Skiploom, Hoppip, Swablu, Zorua, Krygonal, Petilil, Gordie, ja Duraludo V. Se on V. Mitä se pitää laittaa suojaa? Fire Energy, Fluffy, Singastral, Skorl of the Fanged Dragon, Ursaring, Flabébé, Karvanha, Dweble, Mareep, Drowsy, Avalugon Reverse, Drampa. Leaf Energy, Ribombi, Avalug, Ribbon Bats, Bergamite, Karvanha, Emolga, Slakot, Gossifleur, Lanturn, Altaria.
Goldie. Valtin energy. Raihan. Ribombi. Pyroor. Bergmite. Drowsy. Scraggy. Bagon. Wubat. Bergmite. Reverse. Ja Lilligan. Ja tässä vielä oli vielä kaikki koodikortit. Ja muistakaa tilata kanava. Ja seuraavalla kerralla avataan Marnie Premium Tournament Collection Box. Ja moikka!